Alkaa tuliko mun kuvausten vielä? Hei! Polvi vähän auki, suora linja. Yes. Oi oi oi. Mihai, vähän paremmin hyppyihin suoraan, että ansa ei niin paljon hae vasemmalle ja oikealle, vaan selkeämpi suora linja Mihai hyppyyn. Nyt tarkkana Viivi. Suoraan ja oikealle. Korjaat laukan. Ja kavaletti. Oikein. Hyvä Viivi. Ja sitten Janina. Ja lauskaa Janina. Sanoa siitä, että sä teit väärin, kun ei paikkaa osua, se on mummokaan. Niin, ja kun sit se niin. Tuntihevosten kuuluu rokottaa. Koska Niin, joo. metrisiä lähtee. Niin, totta kai siis joo. Kuvia urheilua. Sitten mun mielestä saa ne rokottaa pienemmin. Siis, menikö se ohi vai eikö se muistanut? Niin, tietty se on kun... Täällä tuli hoppa. Mikä sillä tuli? No kun Lea äsken, se pisti perheen melkein tonne tiedä. Voi Lea. No, häiritsee toista. Niin, ja sit ottaa tommosen. Heidi talu. Heti Lea päätä. No oli sekin saksan värinen, punakeltainen. Onko se sama väri? No ei siinä musta. Toisaalta ehkä hyvä. Niin. Ihan oikeastaan hyvä tiedostaa, mihin kannattaisi lopettaa. Niin. On tullut hyvä juttu.